Hyvää huomenta. Täällä on ProAgria Etelä-Suomen yritysasiantuntija Karita Aleen. Ja siellä toisessa päässä on kuka? Lissu Suursaami, mä oon Aloille Finlandin toimitusjohtaja. Hei. Joo, hei vaan. Ja todella kiva että lähdit mukaan tähän ehdottamaani videohaastatteluun, koska korona-aikana ei pystytä tapaamaan ja toiveena olisi, että voisin tehdä lyhyen haastattelun liittyen siihen, kun olet saanut Uudenmaan ELY-keskuksesta myönteisen rahoituspäätöksen yrityksen perustamistukeen, niin lupauduit tähän haastatteluun. Kiitoksia. Tämä on aivan huikea juttu, että saa tämmöisen valtion tuen yrityksen perustamisvaiheessa, missä kädet on täynnä hommia ja kaikki pitäisi saada samanaikaisesti tehtyä. Kyllä. Ja olen huomannut nyt siinä aikana, kun ollaan tunnettu tässä parin kuukauden ajan, niin että miten sinulla on todella monta rautaa tulessa ja tapasi toimia on tämmöinen yhteistyöverkosto, niin kertoisitko lyhyesti nyt tästä, että miten tämä Aloille Finland Oy sai alkunsa? No, tämä on saanut useita vuosia sitten idean siemenestä alkunsa, kun lähdin tuottamaan pienille lapsille purjehduksen alkeisopetuskirjaa. Ja sen myötä sitten tämä lähti idea syntymään, että tehdään tämmöinen luokkalukukirjahanke näillä vilskettävesillä kirjoilla, eli tässä takana näkyy. Ja sen perusteella sitten otin tämän kustannusliiketoiminnan omaan haltuun. Viime vuonna marraskuun lopussa perustin firman tätä varten. Mutta sitä edelsi kyllä huolellinen verkostoituminen eri yritysasiantuntijoiden kanssa yritystilaisuuksissa ja kovasti tein pohjatyötä ja kirjasin ylös ja laskeskelin ja suunnittelin asioita ja sitten se, mikä tässä niin kuin aika olennaisesti oli tärkeä asia, oli se, että mä jo tuossa syksyllä tajusin sen, että tämmöinen starttiraha ja ELY-keskuksen yrityksen perustamistuki on vaihtoehtoisia tukia keskenään. Eli ei voi saada kumpaakin, että jos olisin hakenut tämmöisen starttirahan puoleksi vuodeksi itselleni varmistamaan omaa pärjäämistä, henkilökohtaista pärjäämistä seuraavien niin kuin ensimmäisen tilikauden aikana, niin mulla ei olisi ollut mitään mahdollisuutta hakea tämmöistä ELY-keskuksen yrityksen perustamistukea, joka sitten oli niin kuin huikea summa verrattuna sitten tähän starttirahaan. Joo, hienoa. Ja tosiaan haluankin onnitella nyt siitä myönteisestä päätöksestä, minkä sait. Ja huomasin jo heti aluksi, että olet tehnyt tosi paljon tai hyvää taustatyötä, eli olit jo ELY-keskuksen yritysasiantuntijan kanssa keskustellut näistä mahdollisuuksista. Ja sinun tilanteessa tämä perustamistuki tuntukin sopivalta, koska nimenomaan tarvitsit sellaista ulkopuolista asiantuntijapalvelua sitten näihin tiettyjen toimintoihin, mitä lähdet yrityksessä kehittämään. No, kertoisitko lyhyesti näistä, että mitä nämä on nämä eri toimenpiteet, mitä sitten mihinkä lähdit sitä perustamistukea hakemaan? Mihin toimenpiteisiin? No, mä hain sen visuaalisen ilmeen suunnitteluun, sitten mä hain markkinointi niin kuin kartoitukseen ja markkinointisuunnitelman tekoon, IPR, eli näihin lakiasiapuoleen, eli immateriaalioikeuksien niin kuin varmistamiseen, että ne on yrityksen käytössä, ja sitten mä hain tämmöiseen AR-videotuotantoihin, niiden suunnitelmaan ja demon tuotantoon. Mä hain myöskin yrityksen verkkosivujen suunnitteluun ja toteuttamiseen, mutta siihen en saanut, ja onnistuin sitten löytämään tuolta Laurean ammattikorkeakoulusta IT-tradenomir opiskelijaporukan, joka lähti sitä sitten viemään eteenpäin. Et se oli myös huikea idea sitten antaa opiskelijoille tästä työnäytteen paikka. Joo, se on hienoa tosiaan, että sekin osa-alue sitten ratkesi, vaikka siihen ei sitä ELYn tukea tullut. Ja tosiaan on ollut aivan ihana olla mukana tässä sun matkassa ja tässä prosessissa. Eli se oli tosi hienoa, että meidän nettisivujen kautta, yhteystietolomakkeen kautta sitten laitoit sen kyselyn, että löytyisikö meiltä mahdollisuutta tukea. Ja meillä on tosiaan Maaseuturahaston rahoittama hanke, Hymy Uusimaa-hanke, missä me pystytään
tekemään tämmöistä alkutarvekartoitusta maksutta ja olemaan mukana yrittäjää sitten tukemassa näissä eri rahoitusvaihtoehtojen pohdinnassa. Ja se aika pian jo sitten löytyi se ajatus, kun keskusteltiin, että se on nimenomaan just tämä yrityksen perustamistuki, mikä on se oikea kanava sinulle. Ja miten sä kuvailisit nyt tätä prosessia, hakuprosessia ja päätöstä? No kiitos, joo. Tämä on ollut niinku hyvä matka. Et ensin mä olin yhteydessä sinne ELY-keskukseen ja varmistin sieltä ensin, että kannattaako mun lähteä tätä tukea hakemaan ja olenko mä hakukelpoisella alueella ja onko nämä perusasiat kunnossa, jotta mun aika ei mene turhiin asioihin tässä vaiheessa, kun tosiaan kädet on kyynärpäitä myöten savessa. Mutta sitten mä kuulin ystävältäni, että teillä on tämä Hymy-projekti ja jätin teille sitten ProAgriaan tämmöisen yhteydenottopyynnön ja Johan sieltä sitten otit yhteyttä seuraavana päivänä, että tosi niin kuin mukava juttu. Ja heti lähdettiin hommiin ja mullahan oli aika paljon kaikkia asioita jo valmiiksi tehtynä, mutta kyllä ihan korvaamaton apu oli siitä, että lähdettiin niin kuin yhdessä pohtimaan, että miten tätä hakemusta tehdään, ja meillä oli aika tiivis aikataulukin siinä, että ei ollut mitään, meillä oli 10 päivää aikaa jättää hakemusta. Kiitos paljon tästä kuvauksesta, korvaamaton apu, kun minä taas voisin sanoa samaa, että sinusta, että sinulla oli jo kaikki asiat niin valmiiksi mietittynä, että se oli semmoista sparraamista ja semmoisen yhteisten ajatusten vaihtoa, että ihan kaikki materiaalin itsenäisesti tuotit, ei siihen ollut muuta kuin olla ilo siinä matkassa, olla seuraamassa, miten se etenee ja todella iloita sit siitä myönteisestä rahoituspäätöksestä, koska tämä on merkittävä apu aloittavalle yritykselle ja hienoa, että se on käynnistynyt nämä toimenpiteet. Sen verran voisin tähän vielä sanoa sen, että on paljon erilaisia avun tarjoajia tuolla markkinoilla, mutta yrittäjien kannattaa kyllä oikeasti miettiä, että mistä saa sitä tukea just tällai, niin kuin yhteiskunnan tarjoamana, niin sitten ei menetä niitä kalliita roposia, mitä sitten valtio tarjoaa niin kuin turhaa yrityksille, koska tässä joutuu joka tapauksessa yrittäjä itse tekemään tosi paljon asioita, niin mun mielestä se on niin kuin tärkeä huomio se, että itse se työ on loppujen lopuksi kuitenkin tehtävä, että sen takia tämä on ollut tärkeä juttu. Kyllä, ja sehän on hienoa, että on näitä eri asiantuntijatahoja, joiden kautta voi sitä maksutonta neuvontaa saada, että niin kuin toimitaan tässä uusyrityskeskusten rinnalla, tehdään sitä tärkeää työtä sitten yrittäjien hyväksi. No, ja sitten tietysti tämä koronakriisi tuo tässä omat haasteensa, ja itse asiassa mehän ollaan sun kanssa tässä etänä tätä prosessia viety koko ajan läpi, eli sen takia tuntui ihan luontevalta ajatukselta, että tehdään tämmöinen haastattelukin tässä nyt Teams-palaverilla, kun näin ollaan muutenkin tätä prosessia viety eteenpäin, että ja tosiaan tämä yksinyrittäjän tukikin nyt, mikä kunnalta on haettavissa, niin se kans siihen kannattaa nyt sitten, niin kuin juteltiin, niin tänään heti tarttua, että saa senkin eteenpäin, kaikki mahdollinen tuki on tarpeen tässä poikkeustilanteessa. Kyllä. Mun mielestä tässä on ollut tärkeä tämmöisessä yrityksen perustamistuessa on se, että tämä antaa niin kuin, mulle kaikki avaimet nyt keskittyy siihen kassavirran varmistamiseen ja liiketoiminnan niin kuin kehittämiseen ja tuotannon niin kuin kehittämiseen. Koska nyt mä pystyn ulkoistamaan semmoisia tärkeitä asioita, joihin mulla menisi valtavasti aikaa, jos mä rupeisin itse tekemään niitä, miettimään, miten mikäkin osa-alue kuuluisi oikeasti tehdä. Mä oon verrannut tätä yrityksen perustamista talon rakentamiseen, eli pitää olla luvat ja perusasiat ja rahoitukset kunnossa siellä pohjalla, mutta sitten sen jälkeen yrityksen omistajan ja toimitusjohtajan tulee osata niin kuin hanskata sitä sirkusta, eli toimia direktöörinä ja ohjata näitä ammattilaisia sitten tekemään asioita niin kuin suunnitellusti
eteenpäin. Ja sen takia tämä yrityksen perustamistuki nyt mahdollistaa sen, että mä pystyn ammattilaisilla teettämään nämä visuaalisen ilmeen suunnitelmat ja markkinointisuunnitelmat ja IPR-asiat ja nämä AR-demovideot ja kaikki nämä, mutta se pitää muistaa, että mun täytyy itse tehdä ne, kuitenkin huolehtia siitä, että mitä tehdään, miksi tehdään ja kenelle tehdään. Eli sen takia yrittäjän pitää aina muistaa pitää se fokus siellä tarpeessa, asiakkaan tarpeessa ja ottaa asiakkaat mukaan suunnittelemaan niitä prosesseja. Ja sen takia mulla on hyvät yhteistyökumppanit täällä taustalla, että mulla on lukuliikeopetushallitus, mulla on Suomen rehtorit, Suomen luokanopettajat, Suomen venealan keskusliitto Finboat, eli on niin kuin mahdollisimman laajasti otettu huomioon niitä eri tahoja, kenen kanssa toimitaan. Joo, kyllä olen tosi vakuuttunut siitä, että sinä olet tehnyt sen pohjatyön hyvin ja sulla on ne hyvät yhteistyökumppanit siellä taustalla ja tukena. Ja uusiakin koko ajan tulossa. Ja tosiaan tässä yrityksen perustamistuessahan on se hyvä, että kun siinä tehdään ne suunnitelmat hyvin tarkkaan, että mitä ollaan suunnittelemassa. Ja sitten se myös vaatii sen, että ne toteutetaan sen suunnitelman mukaisesti. Mutta silloin kun ne on tehty hyvin, niin sitten ei vaan tarvitse muuta kuin lähteä toteuttamaan niitä mitä nyt olet jo lähtenytkin. Eli en voi muuta kuin toivottaa hyvää onnea nyt näiden kaikkien toimenpiteiden loppuun saattamiseksi ja koko sun hyvin lähteneelle yritystoiminnalle. Että on ollut ilo tehdä töitä sinun kanssa. Kiitoksia. Ja tässä on ollut hyvä matka tässä myöskin tämän yrityksen perustamistuen hakemisessa, koska tässä joutuu antamaan sitten lisäselvityksiä myöskin pyytämään jokaiseen näihin haettuun niin kuin osa-alueeseen 3 yritykseltä vertailevat tarjoukset. Ja se on ollut hyvä matka, koska siinä joutuu niin kuin itsekin miettimään, että mihin sitä oikeasti niin kuin sitä apua tarvitsee. Ja sitten myöskin näkemään eri yritysten tarjouksista, että miten se on jyvitetty siellä. Että toisella joku osa-alue maksaa hirveän paljon enemmän kuin toisella. Ja sitten kun selvittää niitä, että miksi näin on. Ja sitten myöskin osaa nyt hyödyntää sitten, kun tämän tuen sai, niin pääsee suoraan sitten hommiin eteenpäin, että saa ulkoistettua näitä tärkeitä juttuja, mitkä muuten olisi tosiaan, mä laskin, että ainakin 4-kertaisesti olisi pitänyt saada liikevaihtoa, että olisi pystynyt ulkoistamaan nämä tässä vaiheessa. Joo, kyllä, ja ilman muuta siitä sitten ulkopuolisen asiantuntijan käytöstä on se hyöty, että tulee se toisen ihmisen näkökulma, kun että voisihan ne asiat tehdä itsekin, mutta silloin ne olisi vaan sen oman itsensä näköisiä. Kyllä. Eli todella hienoa kuulla, että tämä byrokratiakin on antanut sitten lisää osaamista ja tuonut sitä nimenomaan ehkä oppia sitten siihen, että jatkossakin ehkä sitten tekee näitä vertailevia kyselyjä ja tarjouksia. Eli jotain siitä byrokratiastakin on hyötyä. Tietysti kun julkinen rahoituskanava on kyseessä, niin tulee olla sitten vertailu siitä niistä tarjouksista. Joo, ja kyllä tämä niin kuin on opettanut myöskin sen, että mihin kannattaa keskittyä. Ja sen, mihin keskittyy, niin tekee sen huolellisesti ja kerralla niin kuin alusta siihen vaiheeseen, kun pystyy tekemään siltä erää. Ja sitten siirtyy seuraavaan. Ja huolelliset muistiinpanot ja huolelliset niin kuin, aikataulutukset ja näin poispäin. Ja muistaa pitää huolta siitä omasta kunnosta ja liikkumisesta, ulkoilusta ja omista voimavaroista, koska jos ei äiti voi hyvin, niin ei perhekään voi hyvin. Niin, näin se on jo. Ja tosiaan se yrittäjällä on erittäin hieno ja loistava oivallus se, että keskittyy siihen olennaiseen ja siihen, mitä osaa parhaiten, koska sitten verkostoja kannattaa luoda ympärilleen ja tehdä yhteistyötä. Kyllä. Mutta oikein ihanaa kevättä nyt, vaikka tässä aika lailla ollaan jokainen vähän omissa pienissä tiloissamme vähän eristyksissä, mutta eiköhän se tästä hellitä, että päästään ihan sitten niihin kohtaamisiinkin. Mutta onneksi tämä digitalisaatio mahdollistaa tämmöisen tosi miellyttävän vuoropuhelun. Joo, ja ihan siihen, että keskittyy niihin positiivisiin asioihin. Että kyllä me löydettäisiin tästä valtavasti kaikkia negatiivisiakin asioita, mutta jos me halutaan pitää meidän mieli hyvänä ja fokus oikeissa asioissa, niin keskitytään niihin. Joo, tehdään näin. Kiitos paljon sinulle, Lissu.
Kiitoksia, kiitoksia Karita. Moi moi. Hyvää.